Hyvää päivää ja tervetuloa taas tänne softa- ja mopovirittäjien suljetulle osastolle. Nyt jatketaan tätä kanavan pääprojektia eli 20 hevosvoiman mopua. Viime jaksossa mä kävin ajamassa siellä vauhtipäivillä ja kärsin karvaan tappio Rossipajan täysin vakion näköiselle S:lle. Ja minun erikois S:stä mitattiin 9,1 heppaa takarenkalta. Ja sitten mä piirsin tuon tehon kehityskaavio ja pohti, että mitä mun pitäisi vielä tehdä tuohon, että saataisiin se 20. Ja sitten mulla oli myös ongelmana se, että tuo minun oma dyno näyttää paljon vähemmän tehua, mitä tuo vauhtipäivien penkki. Tässä jaksossa käsitellään vähän sitä ja sitten aletaan viilaamaan tuota moottoria. No niin, ja seuraavaksi mä aion parannella tätä jarrupenkkiä. Nyt mä oon aika varma, että se alhainen teholukema johtuu vaan siitä, että tässä on liikaa kitkaa. Kun tässä on tällainen ura, missä se rengas kulkee, niin se ottaa tältä sivuilta kiinni. Välillä se on ottanut myös tältä pohjoista, kun tässä on tää jälki. Mä hitsaan tähän semmosen pellin, mikä täyttää tämä ura. Mä menin tollaselle vähän isommalle pajalle leikkaamaan tuon pellin ja taivuttamaan se. Tuo leikkurikkaan ei mennnyt oikein pystyä tuohon rosteripeltiin. Joo, tästä tuli ihan hyvä. Sitten pitää vaan hitsata se tuohon. Laitoin kuormaliinalla kiinni tuo. Nyt on vähän jännittää, että kuinka paljon se vetelee, kun mä hitsaan. Ei saisi tulla mitään 2 milliä heittoa, että se ei ala sitten pomputtua. Mä kyllä uskoisin, että sen pitäisi mennä aika hyvin. Jos hitsaa vaan jostain ehkä 8 kohdasta tätä kehää, niin se ei pääse vetelemään niin paljon. Joo, nyt se on hitsattu. Hitsaaminen oli kyllä taas melkoista turraamista, mutta eipä sillä ole väliä, kun kyllä se nyt siinä pyssyy. Huomaa, että kiireellä tehty, kun tuossa on noin tihiännuita ja täällä taas ei. No niin, ja seuraavaksi mä vähän parantelen tätä jarrua. Tässä on se ongelma, että välillä nämä magneetit ottaa kiinni noihin kiekkoihin ja sitten sieltä lentää kipinöitä. Nämä saa kyllä jälkiä, mutta ei tää ole mitenkään isosti kulunut. Tämä näyttää tämmöiseltä auton jarrulevyltä. Ja mä yritin korjata sitä pari kertaa sillä, että mä pistin tänne simmejä, että saa kauemmaksi nuo roottorit tästä. Mutta se ei tuntunut auttavaa, että se siirtyy aina vaan toiselle puolelle se ongelma. Ja sitten mä tajusin, että se ongelma onkin tällä keskellä. Eli tässä on liikaa rakua tämän lukkosokan takana, niin sitten tää keskilevy aina pääsee liikahtamaan jommalle kummalle puolelle. Ja mun pitää laittaa joku ohut simmi tuonne taakse, että saa sen välyksen pois sieltä välistä. Mä laitan tämän vanha simmin tonne. Paitsi että se ei mene sinne. Survotaanpas reikää isommaksi tämmöisellä patentilla. No niin, nyt se olisi taas tässä dynossa. Nyt siellä on uusi tasainen rulla. Ja tämä on nyt vähän paremmin simmattu. Sen ei pitäisi hinkata enää niin pahasti. Vaikka hyvää se ei ole vieläkään. Aika nopeaa se kyllä pysähtyy, kun tästä pyörittää. En tiedä, olisiko se rengaskitka nyt pienempi. Se ei ota kuin kokeilu. Mulla on täällä tankissa vielä jonkun verran niitä vauhtipäiväpensoja. Semmoset 3 kuukautta vanhat pensat. Niiden 2 tähtikurujen mukaan bensiini menettää jo vuorokaudessa merkittävän määrän tehokkuutta, jos se jätetään sellaiseen kanisteriin ja se on lämpimässä, missä sitten pääsee haihtumaan ne kaikkein keveimmät hiilivedyt. Ja sitten se kuulemma hävittää huomattavasti tehoja. Mutta ne onkin semmosia jotakin 50-heppasia kartingvehkeitä tai 40-heppasia, jos pitää olla kaikkia vaan viimeisen päälle. Minä en nyt usko, että se tässä vielä kauheasti vaikuttaa, jos on 3 kuukautta vanhat pensat. Mutta mulla on nyt aika paljon sitä öljyä täällä pensassa. Täällä on sitä risiiniöljyä ja sitten sellaista
karttiöljyä. Ja sitten mä oon huomannut, että se karttiöljy on semmoista, että se sakkaantuu tänne pohjalle. Niin tämä ei varmasti nyt käy hyvin, jos mä tämän käynnistän, niin mun pitää ottaa ne pensat pois ja sitten vähän huljutella niitä ja laittaa uudestaan tankkiin. Ja sitten tää suodatin pitää huuhella, kun tämäkin on aivan tämmönen tummanpunainen, kun se on kerännyt sitä öljyä. Tuolla on ihan älyttömästi roskaa tuolla suodattimessa. Siellä on jopa tämmönen iso alumiinilastu. Mielestäni olin kyllä aika tarkka, että tuonne tankkiin ei mennyt mitään paskaa silloin kun mä tein sen, mutta rapaatessa roiskuu. Että kyllä kannattaa olla aina suodati. Ja tämmönen iso pensasuodati, niin se ei sitten ahista sitä virtausta. Yleensä näihin moppoihin myyään semmosia peukalonpään kokoisia pikkusia suodattimia, niin niillä kyllä ei tee yhtään mitään minun mielestä. Niillä saa vaan ongelmia, kun sitten kun pikkusenkin virittää, niin se kuivuu tuo kaasari, kun se ei saa tarpeeksi nopeasti bensaa sinne. Kaasarista tulee tämmöstä aivan keltaista jankkia. Ei varmasti olisi lähtenyt tällä käyntiin. Nyt kun on talvi, niin laitetaan kerrankin oikeaa jäähytysnestettä. Laitan puolet vettä ja puolet tätä. Joku sanoi vuosi sitten, että ei ihmekään jos mopo leipoo, jos ei laita jäähytysnestettä. Minähän laitoin silloin sajevettä ja tämän vuoden kissoissa laitoin kaivovettä. Tai siis ei ihmekään, että mopo leipoo, jos ei laita tätä pakkasnestettä. Mutta ei tämä kaksitahtimoottori tai tämmöisen viritetyn kaksitahtimoottorin jäähytysjärjestelmä, niin ei se ole yhtään sama asia mitä autossa. Koska tälle normilämpötila on semmonen 40 astetta, niin se ei ole lähellekään sitä kiehumispistettä. Ja sitten jos laittaa puhasta vettä, niin puhtaalla vedellä on suuri ominaislämpökapasiteetti, niin se tarkoittaa sitä, että se lämpötila nousee hitaasti. Eli se on paras jäähytysneste sellaiseen kiihytysvehkeeseen. Ja nyt mä laitan tätä pakkasnestettä siksi, ettei tuo sylinteri halaakia, kun mä unohan sen tänne talliin ja täällä ei ole lämpöjä. Joo, nyt on setit valaamina. Näytti tuo dynokin vielä toimiva. Katsotaanpa mitä sanoo moottori. Mitään muuta ei ole tehty vahtipäivien jälkeen kuin hölskytetty pensat ja sitten jäähytysneste. Me saan puolet sitä pakkasnestettä. No niin, 8,4. Nyt se tässä näyttää, että se ei jaksanut enää kiertää. Sen olisi pitänyt väjättää 13 500, mutta ei se jaksanut sinne asti. Mutta sitten mä älysin, että se johtuu siitä, että mä en muistanut päivittää tätä kehämittaa tuonne softaan. Kun se laskee tuon rullan nopeudesta nämä moottorin kierrokset, niin tämä softa sitten luuli, että se ei kierrä niin paljon, mutta sen ei pitäisi vaikuttaa tuohon teholukemaan. 8,4. Sitten kun se kuumeni, niin se pikkusen vähemmän on ehkä 8,1. Eli se on 1 vähemmän mitä sillä vahtipäivillä. Mutta kumminkin noin puoli heppaa enemmän mitä sillä vanhalla rullalla. Tuossa oli se vanha. Nyt näyttää, että on sairaasti enemmän alavääntöä, mutta se johtuu tuosta kierroslukujutusta. On täällä kyllä aika selvää eroa. Mutta nyt on jälleen kerran vähän semmonen tilanne, että ei pysty täysin varmasti sanomaan juuta eikä jaata. Nyt tää voi johtua siitä, että tuo rullateoria toimii, eli tuossa on nyt vähemmän rengaskitkaa. Mutta toisaalta se voi johtua siitäkin, että täällä on nyt kylmempi. Täällä on 9 astetta ja siellä vauhtipäivillä oli joku 20 astetta lämmintä, kun se tehtiin se mittaus. Ja se ilman lämpötila vaikuttaa aika dramaattisesti noihin tehonumeroihin.
Mutta sitten on myös semmonenkin mahdollista, että sitä tehua voisi tulla vielä enemmän, mutta nyt se käy vähän laihalla sen lämpötilan takia. Jos katsoo tätä tuluppua, niin tämä ei kyllä näytä ollenkaan laihalta. Mutta tää seoksen kattominen tulupasta on oikeastaan ihan turhaa touhua. En mä edes tiedä miksi mä katon, kun mä tiedän, että siitä ei näe sitä. Se on käytännössä aina musta tai ruskia. Näissä 2-tähtivehkeissä siis. Se on aina se perusneuvo, että kato onko tuluppa kahviruskia, mutta minä väitän, että se voi olla musta, vaikka se käviskin laihalla. Mä sanoin aikaisemmin, että mä en tee tuolle moottorille mitään ennen kuin mä saan tuon penkin näyttämään se 9 heppaa. Suurimmaksi osaksi tässä iskee tietenkin malttamattomuus, koska sehän toimii. Ja se ero se vajaa 1 heppa. Ja sitten toisekseen mä en oikein keksi, että mikä muu tossa voisi enää olla. Periaatteessa se on tuo voima-anturin kalibrointi. Siihen olisi yksi varma keino, mitä mä en ole tehnyt. Eli pitäisi saada vääntövarsi kiinni tähän keskiakseliin ja sitten väännättää siitä tietyllä painolla. Tai oikeastaan mä ajattelin, että momenttiavaimella vääntää sitä päästä. Mutta kun sitä ei saa tähän kiinni, niin mä sitten yritin kalibroida, että mä tyrkkäsin meisselin tuonne ja sitten roikotin siitä painoja. Mutta senkin mä kyllä yritin monta kertaa tehdä ja mä sain aina samaan tuloksen. Että minun mielestä sen pitäisi olla oikein kalibroitu. Mutta minä nyt oon malttamaton ja mä en nyt jaksa alkaa tuon kanssa saikkaamaan. Ja lisäksi tässä on tuo lämpötilaero, niin mä en oikein muutenkaan voi sanoa varmaksi, että mistä se ero tulee. Mutta nyt mulla on semmoinen ajatus, että mä seuraavaksi puraan tämän moottorin ja teen tälle jotakin hirviä. Millä toivottavasti päästään yli tästä kanin tasosta. Ja mä voisin kyllä nyt tehdä jotakin pieniä säätöjä. Säätää sitä sytkää jälleen kerran tai sitten vaihtaa suutinta. Mutta siinä saisi poltettua ihan älyttömästi aikaa ja mä en usko, että mä pääsen sillä kuitenkaan etes siihen 10 heppaa. Niin mä ajattelin, että mä kokeilen nyt vaan semmoista paria helppoa juttua ja sen jälkeen tuo lähtee purkuun tuo kone. Ja aika moni on ajatellut, että kokeile ilman tätä putsaritötterää, koska ainahan se vakio ilman putsari kuristaa ja se täytyy aina heivata mäkeen ja laittaa powerfilteri. Minä nyt muistutan, että täällä on semmonen auton putsarielementti, sanotaanko vähintään 50 heppasen auto. Mutta tosi sitten siinä on se, että tämä pitkä putki saattaa aiheuttaa niitä resonanssiaaltoja, tai siis tässä kyllä varmasti kulkee niitä aaltoja. Ja sitten kun mä silloin puhuin, että kun mä laitoin tämän lyhyemmän imukalla, niin se saattaisi auttaa jotakin. Mutta itse asiassa tämä imukanavan pituus ei ole muuttunut mihinkään, koska mä pittiin tämän tötterön tässä. Niin siinä nyt on ihan järkeenkäypä syy kokeilla ilman tätä putkia. Ja samalla se antaa ehkä vähän osviittaa, että millaiset nuo seokset nyt on. Kun jos se huononee ilman tätä, niin sitten se luultavasti tarkoittaa, että se käy laihalla. Yhdeksän. Olinko minä väärässä? Tuolla meni 9. Niin kuin yleensäkin, niin kaikessa on se pieni mutta. Tämä ei nyt ole kovin uskottava, koska se on täällä ihan lopussa ja sitten tässä onkin taas tämmönen kuoppa. Ja sitten jos vertaa siihen vanhaan, niin se on keskimäärin lähes samalla tasolla tässä. Ja nyt tämä muutin sen kehämitan, niin nyt ne on liikkunut tänne isommille kierroksille. Mutta tuosta kyllä näkee, että kyllä se ihan pikkusen ylempänä on, jos tätä ei lasketa. Ja sitten siinä lopussa kuuluu joku ihme luisto, ihan niin kuin se olisi luiskahtanut siinä. Joko rengas luistaa, kytkin luistaa, tai sitten tuo jarrupenkki pukittaa. Se on varmaan tämä se luiskahus. Musta vähän tuntuu, että se on tuo joku jarrupenkin puki, koska
jos tuo johtuisi jostain renkaanluistosta, niin sen pitäisi pikemminkin tulla täällä aikaisemmin, koska täällä on isompi vääntö. Mulla nyt ei näy tässä sitä vääntökäyrää, mutta siinä vauhtipäivien penkityksessä näkyy, että se vääntö on isompi täällä alussa ja sitten se pikkusen laskee tällä lopussa. No, minä myönnän, että se putsaritötterö vaikuttaa, mutta se ero on ehkä 0,2, 0,3. Onhan sitä eroa tietysti siinäkin, mutta mikään dramaattinen se ero ei ole, että se kyllä ainakin kumuaa sen teoria, että tuo pitkä tötterö aiheuttaisi niitä haitallisia aaltoja. Tai että tuolla pitkällä torvella se olisi niin huono se, että ne imuresonanssit ei sattuisi kohille. Eli mä pistän ton takaisin, niin se on hiljaisempi ja ei mene pölyä. Joo, ja seuraavaksi mä kokeilen vielä ilman tätä äänenvaimenninta. Silloin kun mä sillä vauhtipäivillä värkkäsin tämän putken kuristuksen kanssa, niin mä siinä totesin, että se todennäköisesti ei ole liian pieni tästä. Mutta sitten mä siinä myös sanoin, että mulla on aika ahasta tämä välipilli tässä, niin tämä aiheuttaa lisää kuristusta tähän, mutta mä en siellä pystynyt tekemään tälle mitään, niin mä kokeilen vielä, että vaikuttaako se, jos ottaa pois tämän tästä välistä ja antaa sen pärryttää täysin. Nyt saa naapurit vähän sulosointuja tähän lauantai-aamupäivään. Tuosta on kärventynyt. Mä väittäisin, että se tuntuu ehkä pikkusen tehokkaammalta siellä vahtipäivillä silloin kun tämä alkoi vuotamaan. Eli kyllä nyt jännittää, nyt täytyy tulla tehua. Ja tämä laitetaan takaisin. Ensimmäinen näköjään katkasi tuossa välissä. 8,7. Tuossa on ehkä puoli heppaa enemmän. Eli kyllä se tää pikkusen kurista. Mä teen tähän lyhyemmän änkä ja sitten semmonen kunnon paksu putki tuo välipilli, niin se ei kurista sitten. Ja sitten tähän pitäisi tehdä semmonen sääjittävä kuristus. Mä kokeilen sitäkin sitten jossain vaiheessa, että minkä kokoinen on paras reikä tähän. Mutta on siinä kyllä komiat äänet ilman änkkää. Niistä ei kyllä tietenkään naapurit tykkää, mutta nyt voisi tietenkin kokeilla ilman tätä taas. Mutta mä tiedän, että sillä tulee korkeintaan se 0,2 lisää, niin se on ihan turhaa pärryyttämistä. Eli nyt mä sanoisin, että siinä on tuo minun dynon mukaan nyt 8,1 siinä kunnossa, missä se oli sillä vauhtipäivillä. Ja se vauhtipäiväpenkin mukaan oli 9,1. Eli syy ei ole vielä selvinnyt, että miksi tuo näyttää vähemmän. Otetaan se ero nyt huomioon, kunnes mä löydän se syy. Ja nyt mä oon tässä vähän pohiskellut, että mitä mä teen seuraavaksi. Olisiko se jotakin helppoja muutoksia, tai lähinnä, että kumman mä teen, hitsaan ja viilaan nämä lohkot vai teen uuden pakoputken. Molemmat on melko työläitä hommia, mutta oikeastaan mulla kiinnostaa enemmän tää lohkojen muokkaus nyt. Tosi siinä on semmonen pieni riski, että ne menee ihan pilalle, koska mulla on nyt melko hullu suunnitelma. En tiedä tuleeko siitä mitään, mutta toisaalta sylinteri on jo valettu, niin mikä ei pitäisi olla enää mahdotonta. Mutta nyt minä irrotan tämän koneen ja puretaan se ja sitten aletaan katsoa, että mitä mä teen sille. Joo, tässä olisi nyt moottori. Mä otin sylinteri jo pois. Ja sitten mä pikkusen putsailin cleanerillä tältä saumakohista, ettei sinne menisi niin paljon paskaa sisään, kun se aukose. Ja nyt mä voisin tässä samalla tehdä pikku tutorialin tästä AM6 moottorista, että miten tää puretaan ja kasataan. Ja pätee samalla muuhinkin mopojen moottoreihin. Varmaan aika moni jo tietää, mutta varmaan aika moni ei tiedä. Ja voi sanoa heti alkuun, että tämähän on hyvinkin helppo homma.
mopomoottorin korjaamisessa itse ei ole mitään vaikeaa. Siinä vaan täytyy muistaa semmonen, että ei saa käyttää väkivaltaa ja pitää olla oikeanlaiset työkalut. Nyt mä valutin ekana nuo öljyt pois. Niiden kannattaa antaa valua semmonen vartti, niin sieltä tulee lähes kaikki pois, niin se ei sotke sitten niin paljon kuin aukaisee tämä. Ja nyt mä löysään nämä kytkinkopan pultit ekana käsiin ja sitten otetaan porakoneella ne pois. Porakone säästää älyttömästi aikaa tässä vaiheessa. Pitää olla oikeanlainen kuusiokolo, joka ei ole pyöristynyt, ja jos näissä pulttien kolloa saa likkaa, niin ne pitää ensin puhistaa. Mä laitan kaikki osat pusseihin, niin ne pysyy tallessa. Ja myös siksi, että niihin ei laskeudu pölyä, niin niitä ei tarvi sitten turhaa alkaa läträämään puhtaaksi siinä loppuvaiheessa. Ja sitten tähän tarvii 2 tämmöstä puupölliä. Näiden avulla saa tuettua se sillä, että se pysyy vaakatasossa. 2/4 pätkä on hyvä. Nyt ei löytynyt toista. Suosittelen tätä suomalaista mäntyä. Koivu on vähän parempaa tietysti on. Sitten tässä on hyvä apuväline, tämmönen alumiinipellin palane. Tämä voi tyrkätä tuonne rattaiden väliin, niin silloin tuo ei pyöri tuo kytki. Ja se pitää olla alumiinipeltiä, kun muuten se vahingoittaa noita rattaita. Mulla on tämmönen fetissi tämän puhtauden suhteen, että mä putsaan kaikki työkalut ennen kuin mä käytän niitä tuolla. Se johtuu siitä, kun mä oon tämän muutaman kerran purkanut ja kasannut tämän koneen, niin sitten loppuvaiheessa tulee aina semmonen ärtymys, kun huomaa, että täällä on pölyä ja sitten miettii, että kärsiikö se siitä ja sitten lutraa sillä cleanerillä ihan älyttömästi. Menee paljon aikaa siihen puhistamiseen. Ja nyt mulla on semmonen filosofia, että mitä vähemmän tänne itse koskee, niin sen vähemmän joutuu sitten puhistamaan. Aha, ja väärä hylsy. Ja asteapä ei saakaan. Mä muistelin, että tämä saa auki tuolla pelkällä pulttipyssyllä. Ja tähänhän pitäisi olla se oikea työkalu, millä pidättää tätä. Justiin mainitsin niistä oikeista työkalusta. Mutta no, let's face it. Tässä ollaan autotallihommissa. Ja tämä on jumissa tämä prikka täällä. Pitää tällä lailla pyörittää se ulos. Mä oon joskus uusinut tämän prikaa. Tämä kestää ehkä 4 kertaa purkaa ja kasata tää kone ja sen jälkeen tää alkaa olla niin paskana, että se sitten just juuttuu tonne. Näitäkin saa uusia. Voi hyvänen aika, tiedättekö mitä just löytyy? Tämä vanha kytkimen kuulo. Tämä katosi 5 vuotta sitten. Ei voi olla mahdollista. Vai onko tää se uusi? Tuliko se, tippuko se tuolta? Ei sen olisi vielä pitänyt tippua sen kuulo. No kyllä se vissiin tippui sieltä. Tämä tanko oli täällä. Tämä on näköjään vähän tiukassa. Ja nyt pitäisi olla taas ulosvetäjä, että saisi tämä parhaiten pois. Mutta ei tuo pitäisi kyllä ihan niin tiukassa olla. Mä nyt kokeilen tämmöstä vaihtoehtoista menetelmää. Mä vaan kevyesti nostan tästä ja sitten vähän napuutan. Ei se halua tulla. Tässä on nyt ensimmäinen paikka, missä tarvii erikoistyökalua. Jos ei viitti käydä ostamassa tämmöstä, niin sitten ei kannata korjata mopomoottoria itse. Koska tässä vaiheessa se suru tulee yleensä puseroon, jos ruvetaan käyttää vasaroa. Tässä on tasapainoakseli taas. Tässä Minarellin koneessa on tasapainoakseli ja sen tehtävä on vähentää värinää. Ja jotkut väittää, että siinä on
enemmän tehoa, jos ottaa tämän pois. Mä oon kokeillut sitä ja voi sanoa, että ei oo. Tai no ehkä on, mutta se ero on niin pieni, että siinä ei ole mitään järkeä. Ja lisäksi se rupeaa sitten tärisemään niin paljon, että se saattaa hajottaa jotakin sähköosia. Mulla hajosi puolella, kun mulla ei ollut tätä, niin se tärisi niin paljon. Mutta tätä ei tarvi irrottaa. Täälläkin on tietysti laakerit, jotka saattaa ehkä joskus maailmassa kulua loppuun, mutta väittäisin, että ne ei käytännössä normaali mopo käyttö ja aikana kuluu loppuun nämä tasapainoakselin laakerit. No niin, ja vahingolta ei voitu välttyä tälläkään kertaa. Ajattelin sittenkin ottaa pois tämän tasapainoakselin, ettei se ole tiellä. Siis vaan tämän viilaamisen ajaksi pois. Sitten yritin piettää kädellä. Samalla kun löysin tätä mutteria pulttipyssyllä, niin sehän oli turha luulo. Repääsi tuo hanska. No ei tullut kovin paha haava. Millähän tuota nyt piettäisi, että se saisi pois? Ja se lähtikin, kun vaan tarpeeksi monta kertaa kokeili. Ei sitä tarvinnut edes piettää. Tämä ilmapulttipyssy hyvä ominaisuus on se, että tää kiihtyy niin nopeasti, että sillä saa tolleen pois. Noilla sähköpulttipyssyllä ei oikein tunnu saava. Mäntä on niinku uusi, mutta siinä on muutama pakollinen leipasujälki. Semmoista kaksitahtia ei ookaan, missä ei mäntään tuu tämmösiä jälkiä. Ennemmin tai myöhemmin. Ja sitten tarvitaan magneeton ulosvetäjä. Tämäkin on semmonen, että jos et viitti ostaa tätä, niin elää korjaa mopon moottoria. Ja tämän nimi ei oikeesti ole magneetto. Tämä on pelkkä vauhtipyörä, jonka sisällä on magneetit. Sitten jos puhutaan magneetosta, niin sillä tarkoitetaan tätä koko järjestelmää, jossa on tämä staattori ja sitten tämä vauhtipyörä. Mutta jostain syystä tämä ulosvetotyökalun nimi on magneeton ulosvedi. Ja sitten on myös semmonen väitös, että tämä Ducati-sytytys, mikä on siis tämä on täysin vakio, niin tämä jotenkin rajoittaa tehoja ja niin sanotusti ei pysy perässä. Mutta se ei kyllä pidä paikkansa. Mä oon kierrättänyt tällä helposti yli 15 000 tietenkin vapaalla. Ja monet on ehdottanut, että laita kisaa sähköt. Ja mulla onkin tuolla semmoset. Mä kyllä aion kokeilla niitä, mutta en vielä. Nyt mä irrotin nuo kaikki pultit. Ja nyt voidaan aukaista nämä lohkot. Ja normaalisti tässä vaiheessa alkaa vasaran paake kuulua, mutta mullapa onkin tässä yksi salaisuus, minkä mä oon tehnyt tähän, jonka ansiosta mä saan tämän naurattavan helposti auki. Ja mä kohta kerron, että mikä se on. Toki sitä pitää vähän se hakata, kun se tiivisteliima on liimannut sen kiinni. Joo, ei vissiin ihan vähänkään. Mä kokeilen kangottaa tällä pultilla sitä tässä. Ja sitten pitää irrottaa tää kampiakseli. Normaalisti tässäkin vaiheessa alkaisi vasara heilumaan, mutta katsokaa. Mopo kuiskaa ja saa mopon moottorin purkautumaan kosketuksella. Nyt tämä mun tutoriaali on vähän epärealistinen, koska mä saan nuo noin helposti auki. Normaalisti tuossa on käytännössä pakko käyttää vasaraa, tai on siihen olemassa semmonen ulosvetotyökalu, mutta se on aika kallis. Sellaisen työkalun voi myös tehdä paksusta lattaravasta ja pulteista. Se on siis semmonen, mikä painaa sitten kampiakselin päästä nuo lohkot erilleen. Kyllä se saa vasaroimallakin aina auki, mutta nuo akselien päät pitää jollain tavalla suojata, ettei ne kierteet mene lyttyy. Jos kampuran pään kierre menee pilalle, niin sepä onkin sitten aika lailla siinä. Ja minäpä kerron, että mistä tässä on oikein kyse. Niin mä oon hionut nämä laakerikaulat vähän ohuemmaksi, että ne menee helposti tonne. Normaalistihan ne on puristussovittela, eli siinä joutuu pelleilemään toholla ja
jäähytyspreillä ja se ei välttämättä siltikään onnistu. Yleensä tarvii aina vasaraa. No sitten mä nostan tämän vaihteiston rikkooneen päivineen tästä ja pistän sen pussiin. No niin, eli nyt päästään tähän itse asiaan, eli näiden lohkojen muokkaaminen tai lohkojen viilaaminen. Hyvinkin paljon puhuttu käsite, vaikka kuinka moni on kommentoinut, että viilaa lohkot. Ja käytännössähän se riippuu vähän tästä moottorin tyypistä, että mitä sieltä voi viilata ja mitä sieltä kannattaa viilata. Ja periaatteessa siinä on kyse siitä, että viilataan tätä kanavaa jouhevammaksi, kun tästä kulkee ilma ja polttoaineen seos tänne. Niin tästähän näkee, että tässä on hirveitä rappuja tässä Minarellin koneessa. Ja tässä sitä viilattavaa ihan selvästi on, mutta joissain moottoreissa sitä ei välttämättä ole läheskään näin paljon. Ja sitten jos on vaikka PV-moottori, niin siinä se lohkojen viilailu on täysin turhaa touhua, koska PV-moottori ei ole läppäohjattu. Eli PV-moottorissa se seos ei mene tällaisten läppien kautta ensin tänne. Tai no itse asiassa menee. PV:ssä on puoliläpät, ne on semmoset pienet läpät, mistä pikkusen menee, mutta ei siinä minusta ole mitään viilattavaa sillä lohkossa. Ja sitten siinä derpissä, niin siinä on tää sama homma, mutta siinä on paljon parempi tää kanava, että minusta siinä ei ole läheskään näin isoja rappuja siellä. Eli idea on se, että parannetaan tätä seoksen reittiä tästä. Kun nyt tähän tää näyttää siltä, että se ensin syöksyy tänne ja törmää siihen kampiakseliin ja sitten se kääntyy tästä ja menee sinne sylinteriin. Mutta jos tästä smoothaisi oikein kunnolla, niin se voisi jo tuosta kääntyä. Mutta tämäkään ei ole silti niin yksinkertainen juttu kuin miltä se aluksi vaikuttaa. Kun tätä katsoo näin, niin tästä näyttää, että tästähän voisi kairata ihan älyttömästi pois. Mutta mulla on tässä tämmönen vakiopytty. Niin kun tää pytty laitetaan tähän, niin se tämä sylinteri helma tulleekin tuohon. Eli ei se hyödytä mitään viilata tästä älyttömästi pois. Itse asiassa jos tämä viilaisi matalaksi tästä tämän kohan, niin sitten siihen vaan tulisi tielle tää sylinteri helma. Tietysti tätäkin voisi pikkusen pyöristää. Ja nyt tässä näkyykin pieniä viilausiläkiä. Mä oon tätä joskus pikkusen viilannut. Ja silloin mä sen järkeilin juurikin sillä tavalla, että ei sitä hyödytä tästä älyttömästi viilata. Mä vaan tuosta pikkusen pyöristin ettei siinä ole niin terävää porrasta. Ja sitten on se, että auttaako tämä vai eikö auta. Siitähän on luonnollisesti mielipiteitä varmaan yhtä monta kuin on tekijöitäkin. Itse mä en tämmöisellä pikkuviilauksella huomannut minkäänlaista eroa. Ja mä en kyllä usko, että tämä auttaa mitenkään huomattavasti, vaikka tämä viilaisi enemmänkin ainakaan millään perusvirityksillä, jos ei ole älyttömän paljon kierroksia. Mutta nyt kun mulla olisi tarkoitus olla tämä viritystaso tietysti mahdollisimman kovaa, niin sitten saattaa olla, että tämä viilailusta saattaa olla jotakin hyötyäkin. Mutta nyt mä ajattelin tehdä tähän paljon massiivisempia muutoksia. Eli nyt kun nämä läpäät on tässä asennossa, niin sillä ilmaseoksella on sitten liikeenergiaa tähän suuntaan. Ja sitten se joutuu kääntymään täällä. Niin mitkään tämmöiset pyöristelyt ei poista sitä, että sillä seoksella on liikeenergiaa tänne niin huonoa suuntaan. Ja ratkaisu on se, että näitä läppiä pitäisi kääntää tällä lailla, että se mutka olisi mahdollisimman loiva. Ja näitähän ei mitenkään helposti saa käännettyä. Eli tähän pitäisi kaarata lisää tilaa. Ja sitten täältä pitäisi ottaa pois. Tämä tiivistepinta pitäisi saada eri kulumaa. Ja sitten tuosta pitäisi täyttää. Ja sitten tässä on tää pultin paikka. Ja tässä alkaa mennä aika ohueksi tää alatiivistepinta. Mutta niin minä ajattelin joka tapauksessa tehdä. Eli mä otan tästä niin paljon pois kuin uskaltaa. Ei se haittaa, vaikka tää pultinreikäkin lähtee tuosta. Musta tuntuu, ettei tää on niin kriittinen pultti. Mutta kunhan tämä ei puhkia tämä potero tälle tasapainoakselille. Mutta sitäkin voi täyttää epoksilla, jos se puhkeaa. Sitä ei aivan suoraan kulumaan saa käännettyä, ellei sitten hitsaa tänne lisää tavaraa.
Pitäisköhän mun tehdä se. Mutta kyllä tää näyttää siltä, että tähän olisi niinku tehtävissä semmonen ihan kunnon muutos. Oikeastaan mulla on semmonen hurja idea, että mä jyrsin tästä kaiken pois näitten 3 pultin alueelta. Ja sitten mä teen sellaiset hiekkakernat. Semmoisen hiekkakernan, mikä peittää tämän potero. Ja sitten tänne ulkopuolelle 1. Ja tänne sisälle. Ja sitten mä kaajan alumiinia tänne. Mä teen tähän kokonaan uuden kanava. Sitten siinä on vaan se ongelma, että tää pitää saada tasaiseksi. Mutta kyllä mä uskoisin, että siitä saa toimiva. Se vaan pitää sitten huolellisesti hiua. Jonkun lasilevyn päällä sitten hioo tämän tiivistepinnan. Saattaa mennä pilalle, mutta eipä tuolla paljon ole väliä. Kyllä se aina jollain liimalla saa toimimaan. Oon mä nähnyt niin hulluja liimavirityksiä näissä lohkoissa, että ei siinä mitään. Tuossahan on valtavasti tilaa tuossa välissä. No niin, nyt mä esittelen jälleen uuden keksinnön. Ja tämä nimi on lohkojen jyrsintalaite 5000. Eli mä teen tämmösen lattarautaa. Sitten M16 kierretanko ja siinä on mutteri. Sitten se tulee tähän tämä sorvin teräkeleikan paikalle. Ja sitten on tämmönen vastakappale, jossa on kans M16 mutteri tuossa. Ja tämä sopii näihin lohkoihin. Ja näin asennetaan arvoisat lohkot nyt operaatiota varten. Ja mulla on tässä sorvissa kiinni tämmönen jyrsintappi. Nyt mä pystyn jyrsimään tähän uuden tasopinnan sille läppäventtiilille. Tästä alareunasta ja sitten tuosta. Tässä on vaan semmonen ongelma, että tätä yläpuolta ei pysty, kun se osuu tähän pakkaan. Mutta mun pitää saada pitempi terää. Mä yritän tehdä ehkä jatkovarren tähän terään. Tätä vaikuttaa aika lupaavalta, että mä sanoisin, että tässä on onnistumismahdollisuudet jopa 75. Noin. Tää ei ole vielä lopullinen, mutta kokeillaanpa nopeasti, että mitä se tekee. Värisee on tasainen. Se värisee tosi paljon tää lohko. Tää joostaa ihan liikaa. Joo, ja seuraavaksi mun pitää täyttää epoksilla täältä, ettei se puhkia tänne koteloon. Ja sitten tuonne pitää laittaa, että saa vähän enemmän tiivistepintaa tuohon. Saattaa olla, että jonnekin muuallekin tarvii. En kyllä äkkiseltä osaa sanoa mihin. Nyt tämä on jo hiekka puhaltaa tuolta, niin tarttuu se epoksi varmasti mahdollisimman hyvin. Nyt tämä koitin suojata näitä laakereita. En kyllä tiedä, onko tässä mitään järkeä. Se voi olla, että näihin laakereihin menee väkisinkin hiekkaa, niin ne on sitten entiset, mutta kokeillaan. Joo, hiekkaahan sinne meni. Tämä saattoi ehkä säästyä. No, eipä tuo meinaa mitään. Pitää yrittää olla pyörittämättä sitä ja pestä se sit. On niin pihi, että en ala vaihtamaan tuota hajua, jos hajuu. Mutta nyt on puhallettu tuosta. Pitäisi tarttua se epoksi. Mä kuulin yhdestä lähteestä, että hiekkapuhaltaminen on paras mahdollinen tapa käsitellä joku pinta ennen kuin siihen lyödään liimaa tai maalia. Sitä ei saa kuulemma etes millään rasvanpoistoaineella pyyhkiä, kun siitä aineestakin jää siihen semmonen pieni kerros jotakin hiilivetyä. Että se pelkästään puhalletta ja sitten vaan liimaa siihen. En voinut tietenkään olla kokeilematta puhistaa näitä lohkoja. Tuosta yritin saada essiin semmosen MPK-merkin. Muistaakseni tuossa oli semmonen merkki, mutta se katosi nyt kyllä kokonaan. Enpä minä viittinyt näitä alkaa kokonaan puhaltaan, kun sitä hiekkaa lenteli niin älyttömästi joka paikka. Ja käytetään tätä piltämään purkkiepoksia. Mä kuulin, että tällä on moni onnistuneesti täyttänyt moottorin kanavia. Se on kuulemma kestänytkin.
Joo, eli nyt mä teen jatkovarre sille jyrsinterälle, kun se ei muuten yllä sinne sisälle. Mä sorvasin tommosen tangon. Ja sitten mä porraan tällä jyrsintapillä reijä sinne. Ja jollain sitten kiinnitetään tää tappi tuohon. No niin, nyt mä sain härvättyä tämän terää valmiiksi. Ja sitten mä kiinnitin tämän mun jikin tähän. Mä hitsasin siihen tämmöset vahavikkeet, niin nyt se värinä ei oo ainakaan tästä tapin jäykkyöstä kiinni. Katsotaan väriseekö se nytten pahasti. Joo, eli nyt voitais aloittaa jyrsiminen. Nyt tähän tässä on semmonen kysseys, että silloin kun nämä lohkot on tehty, taitaa olla jo 24 vuotta sitten jossain Italiassa, niin no unohtaneet tästä jyrsiä, niin minä nyt jyrsi sen loppuun. Muotoillaan nämä oikeaoppisesti. Joo, kyllä se sinne jyrsi. Ei tämä enää värise pahastikaan. Nyt olisi vaan hirveän hyvä, jos olisi pystysuunnassa syöttö. Tämä kyllä tulee viemään vaikka kuinka kauan aikaa. Kokeilenpa tästä yläpuolelta jyrsiä ihan kunnolla. Joo, eli nyt olisi ne ylimääräiset metallit poistettu. Mutta tarkkasilmäinen voi näin havaita jotain ylimääräisiä tuuletusreikiä. Eli tämähän puhkesi ihan kunnolla. Kyllä mä osasin odottaakin, että se jostain puhkia, mutta en mä arvannut, että näin isosti. Mä yritin tuolta etukäteen täyttää epoksilla, mutta ei se riittänyt mihinkään. Ja sitten tuosta ei hoksannut ollenkaan, että se tästäkin puhkii jo. Mutta jos tuota ei lasketa, niin tästä tuli jopa yllättävän hyvää. Tuo tiivistepinta on aika tasainen. Tästä näkee tämä eroon tuohon vanhaan. Kun softaa ja viilaa lohkoja, niin siinä ei riitä mikään pikkusipiistely. Tästä ei silti tullut ihan niin hyvää kuin mitä mä ootin, koska ei tämä mene tähän suoraan. Aluksi mä ajattelin, että se just saattaa saada tähän sillä, että tää on 90 asteen kulmassa näin. Mutta ei se yllä mitenkään. Täältä pitäisi avartaa niin paljon, että tää lähtisi kokonaan irti tää seinä tästä. Mutta pitää tehdä tässä pieni kompromissi, että mä teen tähän vielä semmosen välilevyyn, joka on silleen kulmassa, että tää osoittaa pikkusen alaspäin. Tuosta mä viilaan vielä pikkusen pois. Niin sitten sen pitäisi mahtua sinne kohtuella ja sen pitäisi olla kuitenkin huomattavasti parempi kuin se vakio. Se vakio oli niinkö ehkä näin. Ja nyt se tulisi näin. Sitten mä myös pikkusen sahasin tätä läppäventtiiliä. Ja tuonne kolo. Sitten pitää toki tilikitä nämä reijät. Näette, nyt ei pitäisi olla niin kauhea juttu, kun mä voin leikata tähän semmoisen sopivan alumiinipellin ja sitten liimata se epoksilla kiinni. Se on sitten tietenkin, että kestääkö se epoksi. Mutta kyllä mä luulen, että se kestää, kun ollaan aika paljon tuttuja, ketkä on näitä pyttyjä ja lohkoja epoksoinut vaikka kuinka paljon. Ja kyllä ne on niillä kestänyt. Mutta jos olisi älynyt, niin tämä olisi kyllä pystynyt tekemään siten, että se ei olisi puhennut ollenkaan. Jos tämä olisi lyönyt heti täyteen. Ja tästä ei olisi tarvinnut edes jyrsiä noin syvälle. Mutta sitten vaan vedetään samalla tyylillä tää toinen lohko. Joo, nyt olisi nämä molemmat lohkot jyrsitty. Nyt mä kävin taas hiekkapuhaltamassa näitä. Nyt mä täytän tästä toisesta valmiiksi tuo. Se pitää vielä tuolta jyrsiä tuosta päältä.
Ja sitten tähän toiseen mä teen tämmöset paikkapalat. Mä ostin joskus Kiinasta tämmöstä 0,5 millin alumiinipeltiä. Mä liimaan nämä liikkeeksi tuon. Mutta pitää myös hiekka puhaltaa nämä. Nyt mun pitää tehdä vielä yhdet kierteet siihen lohkoon tälle läppäventtiilille. Mutta ne on pakko tehdä epoksiin ne kierteet, niin että mä kokeilen vahvistaa sitä epoksia tällä alumiinipurulla. Ja mä yritän huuhella tuon puruun tuolla sinoolilla, kun tämähän on täynnä kaikkia muuta paskaa nyt. Siinä voi olla vähän sitä VD40, niin se ei varmaan ole kovin hyvää siellä. Mutta jos tämä pikkusen vahvistaa sitä liimaa, että se kierre pitää paremmin. No joo, vähän sotkemiseksi meni. Kyllä se varmaan kestäisi pelkälläkin tuolla epoksilla, mutta saattaa kestää pikkusen paremmin, kun laittaa vähän tämmöstä vahavikettä sinne. Joo, ja sitten mun pitää tehdä tähän semmonen kulumapala. Kun sitä läppäventtiiliä ei saanut ihan tähän 90 asteen kulumaan, niin se pitää pikkusen taittaa tuonne sisälle. Niin mä teen tähän semmosen palaseen, jossa se toinen puoli on viistetty pikkusen. Ja nythän mä aion totta kai vallaa se alumiinista. Mutta nyt mä aion käyttää aivan uudenlaista valutekniikkaa, mitä mä en ole koskaan edes kokeillut. Eli sellaista kuin lost foam. Eli käännös suomeksi menetetty foomi. Tässä olisi tämä jakso tällä kertaa. Seuraavaksi sulatetaan taas vanhoja pahaa aavistamattomia osia ja valetaan uusia. Ja sitten kasataan tuo moottori. Vielä en ole testannut, mutta eiköhän sekin jo tuu seuraavaan videoon. Kiitos taas paljon katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.